Kriipipastaa suomeksi. Osa 113. Örkki, mörkki, hirviö. Äiti, onko örkkejä olemassa? Totta kai on, kulta. Maailma on täynnä örkkejä, mörkkejä ja ötököitä. Siksi Siljan on oltava kiltti tyttö, jotta hirviöt eivät pääse esiin varjoistaan. Mitä örkit tekevät, jos ne saapuvat kotiin? Ne ottavat sinusta kiinni, kulta. Eivätkä päästä koskaan irti. Ne menevät sisällesi ja tekevät sinusta yhden niistä. Hirviöt nukkuvat päivisin, niin emme enää koskaan näkisi. Äiti, minä en halua, että minusta tulee örkki. Mene sitten nukkumaan, kulta, ja pidä silmäsi kiinni. Hirviöt eivät voi tehdä sinulle mitään, jos et näe niitä. Silja oli leikkinyt koko päivän ja oli väsynyt. Uni tuli nopeasti. Terve, neiti Sokeripallonen. Onpas söpis päivä. Terve, neiti Vaakkumanner. Tänään on paras päivä. Tänään minun toiveeni viimein toteutui. Tuuli oli Siljan paras kaveri ja naapuri. Mitä sinä toivoit, Tuuli? Minä toivoin kaulahuivin, jossa on söpis yksisarvinen hymyilemässä koko maailmalla. Nyt minulla on viimein lämmin ja pakkanen ei enää saa minua. Miksei sinulla ole kaulaliinaa, Silja? Sade, se sulatti minun kaulahuivini. Se alkoi suhista ja sitten se vain katosi pois. Sitten meidän pitää etsiä sinulle uusi kaulahuivi, Silja. Tiedätkö, mistä etsiä? Mennään etsimään metsästä. Ehkä kiltti poro lainaisi minulle kaulaliinaansa. Ne ovat niin mukavia. Metsän keskellä seisoi ylväs poro, odottamassa jotakuta. Terve, herra poro. Onpa kaunis päivä tänään. Terve, Silja. Kaunis päivä todellakin. Ja terve, Tuuli. Oletteko tulleet etsimään ruokaa metsästä? Lumi on jo peittänyt kaiken alleen. Ette löydä enää mitään. Tulimme pyytämään kaulahuiviasi, herra poro. Siljan kaula on kylmä ja palelee. Sepä on surullista, mutta Silja voi pyytää uusia vaatteita vanhemmiltaan. Minä olen vain yksinäinen poro. Tämä huivi on kaikki, mitä minä omistan. Toivottavasti ymmärrätte, tytöt. Mutta minä haluan poron huivin. Siinä on joulupukin kuva. Silja, koita ymmärtää. Tämä on viimeinen muisto isännästäni. Kai voit ymmärtää, miltä sinusta tuntuisi, jos omat vanhempasi olisivat kuolleet. Mutta minä niin tahdon poron huivin. Se sopisi kauniisti takkini kanssa. Älä ole tuhma, tyttö Silja. Se on minun huivini. Sinun on löydettävä itsellesi oma. Maailma on täynnä kaulahuiveja. Mutta Silja ei koskaan luopuisi noin kauniin punaisesta huivista. Minäkin haluaisin sen, ellei minulla olisi herra yksisarvista. Älkääs, tytöt. Tämä on jo vanha ja haalistunut. Eikä minun huivini ole edes punainen. Punainen sinun verestäsi, herra poro. Matkalla pois metsästä Tuuli kohtasi suuren karhun. Terve, herra karhu. Mihin sinä olet tassuttelemassa? Terve, Tuuli. Minulla on kiire tapaamaan hyvää ystävääni, herra poroa. Meidän piti rakentaa lumilinna tänään. Ai, harmi. Onko jokin vialla, Tuuli? Näytät niin surulliselta. Ei mitään, herra karhu. En vain usko, että herra poro haluaa leikkiä sinun kanssasi tänään. Miksi ei? Onko herra porolle sattunut jotain? Ei. Hän vain meni leikkimään Siljan kanssa. Heillä oli niin hauskan kivaa, että herra poro on jo varmaan unohtanut lumilinnasi. Se ei voi olla. Herra poro ei ikinä unohtaisi lupausta. Hän on paras ystäväni.
Minä tunnen hänet. Mutta Silja ei haluaisi, että tulet leikkiin mukaan. Minä tunnen hänet. Hän on sopis ystävättäreni. Tuuli, onko Silja paha tyttö? Herra Karhu, Silja on söpöin ja kiltein tyttö koko maailmassa. Äiti, mitä meillä on tänään ruokana? Silja, mitä sinulle on tapahtunut? Olet aivan märkä. Ulkona on niin kylmä. Miten se on mahdollista? Me leikimme Tuulin kanssa purossa, äiti. Meidän vaatteemme olivat menneet likaisiksi, joten pesimme ne. Se on tuhmasti tehty, Silja. Te olisitte voineet mennä puran mukana kauas Afrikan maille. Sinun olisi pitänyt tulla kotiin peseytymään. Anteeksi, äiti. Ei hätää. Tiedän, että Silja on kiltti tyttö. Et olisi tehnyt niin, jos olisit tiennyt. Äiti rakastaa sinua todella paljon. Eikö äiti rakastaisi minua, jos olisin tuhma tyttö? Kulta, ei sinun tarvitse siitä huolehtia. Tiedän, olet aina ollut kaunis, niin sisältä kuin ulkoa. Mene nyt ottamaan lämmin suihku ja pistä märät vaatteet kuivumaan. Okei, äiti. Silja yritti livahtaa nopeasti äidin ohi. Silja, mistä sinä olet tuon kaulahuivin saanut? Sinun omasihan oli kateissa. Herra Poro antoi sen minulle, äiti. Olipas se kiltisti tehty. Minun on kiitettävä herra Poroa, kun ostan häneltä seuraavan kerran perunoita. Kun Silja oli peseytynyt, he söivät yhdessä äidin kanssa päivällistä. Äiti, onko herra Poro kiltti? Totta kai, kulta. Hän jopa antoi sinulle kalliin kaulahuivinsa. Mutta äiti, jos joku tekisi pahaa herra Porolle, niin olisiko hän tuhma? Silja, mitä sinä tarkoitat? Sattuiko tänään jotain metsässä? Silja oli pidätellä kyyneliä. Että jos vaikka herra Karhu tekisi jotain tuhmaa herra Porolle ja punaista väriä tulisi lumeen ja... Silja, ei hätää. Älä itke, kulta. Se on luonnollista. Minäkin aina luulin, että herra Karhu ja herra Poro olivat parhaita ystäviä. Mutta joskus asioille ei vaan voi mitään. Mutta äiti, eikö se olisi tuhmasti tehty? Tietenkin, kulta. Mutta sinun ei tarvitse itkeä. Et sinä ole tehnyt mitään pahaa. Mutta äiti... Shhh! Koita syödä, kulta. Ja voit sitten mennä nukkumaan. Minä menen puhumaan kyläläisten kanssa siitä, mitä herra Karhu on tehnyt. Sinun ei tarvitse pelätä. Silja on kiltti tyttö. Silja kiipesi sänkyyn, mutta ei saanut unen päästä kiinni. Kaunis, punainen kaulahuivi oli pöydällä hänen huoneen keskellä. Silja puhui itsekseen. Örkit! Oletteko te siellä? Olenko minä nyt tuhma tyttö? Tuletteko te hakemaan minut pois? Varjot tanssivat Siljan huoneessa. Hän kuuli kuiskauksia seinästä. Ei tuo ollut vielä mitään. Jos haluat liittyä meihin, sinun on oltava paljon tuumempi. Olet edelleen vain kiltti tyttö, Silja. Kukaan ei edes pitänyt herra Purusta. Hän oli niin omahyväinen. Hän ei edes antanut kaulaliinansa pienelle Siljalle, joka kaula paleli. Hänellä on turkinsa. Mitä tarvetta hänellä on kaulahuiville? Herra Porolla ei ollut perhettä. Kukaan ei jäänyt suremaan häntä. Mikä on kilttiä ja mikä tuhmaa, ei ole miltä sinusta tuntuu. Se on se, mitä muut kokevat. Heidän on itkettävä, Silja. Aamulla Silja meni taas leikkimään Tuulin kanssa. Terve, neiti Vaakkumanner. Kuulitko eilen, mitä oli tapahtunut? Terve, neiti Sokeripallonen. En ole kuullut. Löysivätkö he herra Poron? Ei, Silja. Puro on niin nopea, että herra Poro on jo varmaan Afrikan mailla esi-isiensä luona. Mitä sitten tapahtui, Tuuli? Äiti sanoi, että herra Karhu oli tehnyt jotain tuhmaa ja hänet on pistetty vankilaan.
Me emme saa puhua hänelle enää. Tylsää. Tiedätkö sinä, missä vankila sijaitsee? Se on lähellä vuoria, Tuuli. Minä tiedän, koska käyn välillä katsomassa isää siellä. Mutta siellä on paljon lunta. Olemme liian lyhyitä, että pääsisimme sinne kävellen. Ei hätää, Silja. Voimme laskea pulkalla. Se on tosi hauskaa. Minulla on oma pulkka kotona. Sain sen joululahjaksi. Silja ja Tuuli laskivat pulkalla mäkeä alas, kunnes saapuivat vankilaan. Herra Varis, päästä meidät sisään vankilaan. Mene kotiisi, Silja. Tiedät, etten päästä lapsia yksin vankilaan. Vangit ovat vaarallisia, varsinkin herra Karhu. Herra Varis, mitä muka Karhu on tehnyt? Sinun ei tarvitse tietää, Tuuli. Näkisit vain painajaisia. Siksi on parempi, että lähdette. Mutta pulkalla pääsee vain alas. Emme pääse enää takaisin kotiin. Ei hätää. Minä voin lentää teidät kotiin. Herra Varis otti Tuulista kiinni ja lennätti tämän takaisin ylös mäkeä. Silja jäi yksin vankilan portin eteen, mutta se oli liian raskas hänelle avattavaksi. Silja laittoi korvan kiinni oveen ja yritti kuulla ääniä sen toiselta puolelta. Olet edelleen vain kieltti tyttö. Sinun on tehtävä jotain paljon tuumempaa. Silja, minähän sanoin, että et pääse yksin vankilaan. Tule pois portin luota. Herra Varis osoitti tyttöä aseella. Silja tiesi, että mustalla lelulla pystyi leikkimään tuhmia leikkejä. Minä tahdon herra Variksen aseen. Siinä on pääkallon kuva. Älä nyt, Silja. Se on minun aseeni. Sinun on ostettava itsellesi oma. Kun olet tarpeeksi vanha käymään töissä. Maailma on täynnä aseita. Mutta minä haluan herra Variksen aseen. Se on niin kauniin punainen. Silja oli löytänyt herra Variksen avaimet. Niillä hän sai vankilan portin auki. Terve, isi. Minä tulin katsomaan sinua. Silja, missä äiti on? Miksi olet yksin täällä? Minä halusin tulla leikkimään isin kanssa. Tuuli meni jo kotiin. Silja nosti punaisen lelun ja osoitti sillä isää. Silja, mistä sinä tuon sait? Laita se alas, kulta. Sillä ei saa osoittaa ketään. Minä tiedän, miten tällä lelulla leikitään, isi. Minä näytän sinulle. Avaa jo silmäsi. Kun isä ei jaksanut enää leikkiä, Silja jätti lelun maahan. Siitä oli loppunut patterit. Terve, herra Karhu. Onko sinulla ollut yksi näistä vankilassa? Silja, miksi sinä olet täällä? Tulitko tapaamaan isäsi? Hän on toisella puolella vankilaa. Minä tulin tapaamaan sinua, herra Karhu. Olet kuulemma tehnyt jotain tuhmaa. Onko se totta? Minä en tehnyt mitään. Herra Poro oli paras ystäväni. Enemmänkin. En koskaan voisi satuttaa häntä. Mitä sinä sitten teit? Tiedätkö, missä herra Poro on? Olen ainoastaan itkenyt herra Poron tähden. Minäkään en tiedä, mitä hänelle tapahtui. Meidän piti rakentaa eilen lumilinna ja olla siellä yhdessä yökylässä. Voi jospa tietäisinkin, mitä herra Porolle tapahtui. Haluatko mennä etsimään herra Poroa, herra Karhu? Hän on varmaan jo Afrikan mailla. Mitä sinä tarkoitat, Silja? Mistä sait nuo avaimet? Kai tiedät, että vankeja ei saa vapauttaa. Ole kiltti tyttö, Silja. Mutta sinähän et tehnyt mitään, herra Karhu. Onko se tuhmaa, jos päästään sinut etsimään kadonnutta ystävääsi? Ehkä hän onkin vaan rakentamassa lumilinnaa, eikä kukaan vain löytänyt häntä vielä. Mutta älä kerro kenellekään, Silja. En halua, että he syyttävät isääsi. Hän on aina auttanut minua. Olen hänelle sen velkaa. En tietenkään, herra Karhu. Mutta kerran minulle, jos löydät herra Poron, niin tiedän, jos hän ei ollutkaan tarpeeksi piilossa. Silja, mistä sait tuon kaunaliinan? Se oli herra Poron. Silloin vartija kääntyy kulman takaa käytävälle, ja herra Karhu juoksee pois. Hei!
Miten herra karhu on päässyt vapaaksi? Silja, satuttiko hän sinua? Ei herra vartija, minun ei käynyt kuinkaan. Mutta herra karhu oli todella tuhma. Hän sanoi pahoja asioita. Mitä hän sanoi, Silja? Kertoiko hän, minne oli menossa? Herra karhu oli menossa kauas pois, mutta hänellä oli sitä ennen jotain asiaa isille. Vartija vei Siljan takaisin kotiin. Silja, missä olet ollut? Minä niin pelkäsin, kun Tuulin isä sanoi, että te olitte olleet poissa. Minä olin vain tapaamassa herra karhua, äiti. Halusin tietää, miksi hän oli vankilassa. Se oli todella vaarallista, Sirja. Olet ollut tuhma tyttö. Tiedät kyllä, mitä herra karhu teki. Kaikki tuhmat ihmiset laitetaan vankilaan. Laitetaanko minutkin sitten vankilaan? Silja on ollut tuhma tyttö. Ei tietenkään. Olet vasta lapsi. Etkä olisi mennyt vankilaan, jos olisit tiennyt. Miksi itket, äiti? Jos en olekaan tuhma tyttö, niin mikä on hätänä? Minä olin niin peloissani, kulta. Kun olitte vankilassa, herra karhu oli paennut. Hän oli myös tehnyt tuhmia herra Varikselle ja isällesi. Ei hätää, äiti. Se on luonnollista. Joillekin asioille ei vaan voi mitään. Mene Tuulin luo syömään, kulta. Äiti ei jaksa laittaa ruokaa tänään. Tuuli oli Siljan naapuri. Ja asuivat viereisessä talossa. Varjot alkoivat jo kasvaa ja ulkona oli pimeä. Lumisade kuulosti Siljan korvissa hiljaiselta puheelta. Hyvin tehty, Silja. Nyt äiti itkee ja herra Variksellakin oli paljon lapsenlapsia. Silja, on nyt tuhma tyttö. Olet yksi meistä. Mutta et voi lopettaa nyt. On vielä paljon tuhmia asioita, joita voimme opettaa sinulle. Olet vielä niin pieni, Silja. Meillä on paljon aikaa. Terve, neiti Vaakkumanner. Äiti sanoikin, että tulisit meille syömään. Terve, neiti Sokeripallonen. Onko jokin vielä, Silja? Mitä siellä vankilassa tapahtui? Leikitkö herra Variksen kanssa, niin kuin leikimme eilen herra Poron? Ei, Tuuli. Herra Poro oli vielä elossa, kun pudotimme hänet jäiseen jokeen. Herra Varista ja isää ei vain enää ole. Mitä sinä tarkoitat, Silja? Mitä leikkiä te leikitte? Haluatko, että näytän sinulle, Tuuli? Minä en halua, että sinä aina päätät, mitä leikitään, Silja. Minäkin haluan olla välillä johtaja. Sitten käänny tänne päin, Tuuli. Silja, mitä sinä... Silja pussasi Tuulia huulille. Sitten painautui tämän päälle, niin että Tuuli kaatui tuolin mukana lattialle. Silja Tuulin päällä pakotti tytön suun auki ja oksensi tämän sisään. Älä ole tuhma, tyttö. Ei saa sulkea suuta, Tuuli. Leiki nyt kiltisti. Jos leikitään nyt kunnolla, niin sinä saat päättää, mitä leikitään seuraavaksi. Tämä ei ole kiva leikki, Silja. Äiti on aina sanonut, että ruoalla ei saa leikkiä. Äiti kielsi minua jo olemaan laskemasta pulkalla mäkeä. En halua, että hän ottaa enää muita leluja pois. Ei hätää, Tuuli. Ruoka loppui jo. Minulla on jotain muuta, mitä näyttää sinulle. Pidä vain suusi ja silmäsi auki. Vasta-aikoisesti Tuuli alkoi avata huuliaan. Silja otti niistä kiinni ja veti ne kunnolla auki. Sitten Tuulin päällä oleva Silja alkoi kakua. Ruokaa ja oksennusta tuli vielä vähän. Ja sen perästä mustaa limaa. Tuuli sulki silmänsä, mutta Silja liikutti kätensä tytön huulita silmäluomille. Paksua nestettä valui Tuulin kasvojen päälle. Tyttö yritti vastustella, mutta Silja pakotti tämän katsomaan. Pian Tuuli ei enää taistellut takaisin, vaan avasi suunsa kunnolla auki. Kun Silja nousi Tuulin päältä, molemmat hymyilivät. Hienoa, Tuuli. Sinusta on nyt tullut yksi meistä. Tuuli, Silja, mitä te olette tehneet? Tiedätte, että ruoalla ei saa leikkiä. Maassa makaava Tuuli
vastasi. Anteeksi, isä. Me siivoamme. Mehän olemme kilttejä tyttöjä. Tässä oli örkkimörkki hirviö, 113 kriipipasta. Siis mä oikeesti tykkäsin, että oli, mun mielestä mä sain tästä tosi kummituksellisen. Että oli tolleen just tällainen eläimiä, jotka yhtäkkiä puhuu, mutta ne onkin hahmoja, jotain tapahtuu niille. Just ettei kerrota suoraan, sanotaan vaan, että kaulahuivi, se on punainen verestäsi, herra Poro. Ja just tää, ettei niin kuin sanota, että joku iskee veitsellä tai tällä jää niin kuin mielikuvituksen varaan. Siitä mä tykkään, just luo semmoisen aavemaisuuden. Ja just sit se, että se seurataan näitä lapsia ja siellä kuuluu ääniä. Ja sitten se voi just miettiä, että missä kohtaa Siljasta tuli hirviö. Että oliko se aina, tapahtuiko siinä ensimmäisen yön aikana, että ne tuli oikeasti hakemaan sitä. Mutta testa sitä vielä, vai mitä tässä tapahtuu? Minkä takia tää loppu yhtäkkiä tekee tuvullistakin hirviön? Ja onko ne, mitä ne tappaa seuraavaksi? Mitä? Minne ne on menossa? Mitä metsän eläimiä ne seuraavaksi vahingoittaa? Erittäin karmiva tarina. Jos piditte tästä, niin laittakaa kommenttia, tykätkää videosta ja kaikki perussetit. Nähdään seuraavassa videossa. Hyvää yötä, lapset.